Jukka parantaa täällä porakaivon eristyksiä. No, tämmönen nyt tuli etupuolesta. Eli siellä on foamia alla, foamia vasten, foamia tuolla sisällä. Ennen oli villaa ja vanha laudotus oli jo ruvennut vähän märäntyä ja menee huonommaksi. Niin tein uuden rungon ympäri ja nyt vaan laudotus sitten siihen. Tulee hyvä. Tuohon maahan tulee pitkittää vielä joku lauta. Siihen tulee lista vielä. Niin. Entä se täältä näyttää? Hyvinhän tää on pitänyt kyllä, mutta silloin kun on ollut, ei ole ollut lunta ja tullut pakkaset, niin silloin se on se vaarallinen, kun yleensähän sitten on luntakin kolattu tähän ympärille. Joo, täällähän on betonirenkaat sisällä ja sitten se betoni ympärillä tulee tänne maan alle melko pitkälle. Ja kun ei ollut yhtään lunta ja tuli semmoisia reilusti yli 20 asteen pakkasia pidemmäksi aikaa syksyllä, niin silloin se meni siihen betoniin ja se jäädytti sen letkun, mikä meillä kesällä tulee tänne ulosmista. Ja sittenhän se loppui kaikki veden tulo. Se riitti 10 minuuttia kuuma ilmapuhallin tuolla sisällä ja sitten vaan laitettiin lunta, mitä löydettiin tuolta ympäri. Se oli siinä. Nyt tämä estää sen. Nee. Ja sitten tässä on ollut aina semmoiset irtoverkot ympärillä, kun kanat tykkää tietenkin aina kiivetä sinne ja se ei ole oikein edullista, että ne kaivon päälle paskoo, vaikka siinä nyt ei suoraan tietenkään vettä ole, mutta ei se ole hyvä, että se menee sinne. Ei ole hyvä. Ja siellähän on vaan, tämähän on porakaivo, niin siellähän on vaan putki, mihin menee letku alas. Mutta jos sieltä yksi paskakakkara tipahtaa sinne sit keskelle, niin sitten on meidän vesipiloilla vähäksi aikaa. Niin eliminoidaan se, eli tähän tulee sitten kiinteät verkot ympärille, että se on siistiä. Tästä edestä vaan avattavat. Niin, tähän tulee luukku sitten, että me saadaan sieltä letku ylös aina kesällä. Ja kun tarvii kaivoa huolta. Näyttäähän se jo vähän siistimmin. Kyllä sitä saa päivänsä hyvin kulumaan, kun ihmiset aina kysyy, että miten te saatte siellä aikanne kulumaan. Niin, tällä lailla. Töitä on enemmän kuin jaksaa ja viittii tehdä. Ne. Ja kaikkea semmoista pientä hommaa, semmoista huoltohommaa ja korjaushommaa, niin sitähän on koko aika. Vanha talo ja vanhat rakennukset. Niin. Kyllä. Vaikka kaikki muuten on niin kuin hyvin, mutta jos ei niitä sitä ajoissa korjaa, niin menee vaan pahemmaksi. Joo. Jatkakaa. Joo, kiitos. Itse sahattua puutavaraa. Korvakuulokkeet mulla on sen takia, että kun mä ammun tuolla kaasukäyttöisellä naulapyssyllä, niin se pamahtaa niin kovin tuossa kaivon alla, kun se ääni ei pääs pois. Niin täytyy käyttää korvakuulokkeet. Niin puutavaraa on tietenkin kaadettu omasta metsästä. Lisää lautaa! Harvemmin sitä saa lokakuun 7. päivä vielä kerätä herneitä pellosta. Ihan ihmeellinen syksy ollut. Ja täällä kehäkukat kukoistaa vielä tosi hyvin. Ja tänään sain nyt sitten viimeisenkin penkin
kitkettyä ja osa oli pakko ihan kääntääkin. Mutta nyt saa talvi tulla. Mutta tästä on mukava sitten keväällä alkaa. Tässä otin viimeksi nuo herneet pois, mitä oli noissa langoissa. Se oli tehnyt niin kuin latvaan kaikki se uuden valtavan sykerön, ihan uutta kasvua ja uusia herneitä. Että jos tietäisi, että lämmin sää jatkuisi, niin sieltähän olisi saatu ehkä herneitä vielä. Se intiaanikesän tuotoksia. Tässä mikä penkki on tämmöinen mustempi, niin siitä kun revin noita talikolla ja kuokalla noita turpeita pois, missä oli ihan älyttömästi rikkaruohoja, niin siitä lähti niin paljon multaa, että laitoin siihen ihan säkkimultaa sitten vielä lisäksi. Ja tuolla, näkyykö se? Tuolla noin. Niin siellä on valkosipulit. Ja valkoisen harson alla on sitten porkkanat, syyskylötyt porkkanat. Harso on lähinnä meidän kanoja varten, ettei ne mene sinne kuopsimaan. Tyytyväinen olo. Tässä on mansikka tekee vielä ihan uusia alkuja. Aika ihmeestä, lokakuun 7. päivä. Ja täällä huomasin, että on borlottopapu siinä. Ja täällä on sitten härkäpavutkin on vielä näin hyvänä. Näistä ajattelin, että otan siemenet sitten ensi vuodeksi. Tosi upeata. Tässä minun pikkusessa lavatarhassa on ollut nyt nämä kesäkurpitsat, mitkä on parhaiten menestynyt. Ja otin nyt harsot pois, ajattelin repiä nämä kasvitkin pois, mutta sitten näin, että täällähän on yksi kukkanen, kaksi kukkasta ja siinä on 1, 2, 3, 4 kurpitsaa olisi vielä tulossa. Aikamoista. Taidan ottaa kuitenkin suurimman osan pois ja jättää yhden ihan kokeeksi. Sehän on yksi pakka syö, niin se on tietenkin mennyttä. Sitten on tää iso pöheikkö, mistä on tullut ne isoimmat. Isommassa kesäkurpitsassa, niin täällähän on vielä kukkia kanssa tulossa. On se ihmeellistä. Vaikka on jo näin lokakuu kohta jo puolessa välissä, niin täällä vaan kukitaan. Meillä viime vuonna 7. päivä tuli jo ensi lumet. Aika hellyttävää, kun täältä on nyt kaikki muut revitty pois, mutta täällä nämä 2 maissia vielä on ja tämä pikkunen maissi tässä, niin hän vieläkin pinnistelee ja laittanut tuommoisen tähkän tulemaan. On siinä ehkä sentin kokoinen tähkä nyt sitten. Annetaan olla ja katsotaan. Ei viittitä häiritä. Jukka on keittänyt nyt ensimmäisen maissin ja nyt päästään maistamaan. Voisulan kanssa. Hyvin vähän voita. Vähän. Ei meillä mene pakettiakaan päivässä. Kasvihuoneessa jälleen. Kivipellon Saila ystävällisesti lähetti minulle tämmöisiä pionin siemeniä. Ja ajattelin nyt kokeilla tämmöisellä metodilla, että ne laitetaan tuommoiseen saviruukkuihin noin 3 sentin syvyyteen, istutetaan ja sitten laitetaan soraa siihen päälle ja sitten haudataan tuonne kasvimaalle.
Ja katsotaan mitä tapahtuu. Eli ne on talvenkin siellä, tai 2 talvea varmaan. Et ensimmäisenä vuonna kai se kasvattaa lähinnä niitä juuria, ellei sitten pakkanen tule ja pilaa. Mutta kokeillaan, ei tässä mitään menetetäkään. Olisihan se hieno, jos saisi omia pionin taimia. Nyt laitan sinne sitten nuo siemenet. Täällähän nämä nyt on haudattuna. Ja tämä maahan tässä nyt on melkein tämmöistä hiekkaa, mutta hain tuolta nyt kuitenkin hiekkakuoppahiekkaa, mitä laitan tähän päälle, ettei sitten sammalla rupea kasvamaan. Jännä nähdä, tapahtuuko mitään. Ohjeessa oli, että ei saa, vuoden päästä ei saa mennä kaivelemaan, että pitää antaa olla rauhassa ja vasta toisena vuonna sitten katsoa, mitä on tullut. Ja kyllähän ne, jos ne olisi tuolla luonnossakin, niin sinnehän se pudottaa ne, kun on oikea aika ja itsehän ne sieltä nousee uudet taimet sitten. Tulipa kiviä vähän tuossa. Otetaanpa noi vielä pois. No niin, siellä ne nyt on. Siellä se Mirmeli kantaa porkkanoita kellariin. Siinä. No niin, ja sit sieltä tulee vähän puolukkaa. Meillä ei paljon ole puolukkaa, eikä me paljon puolukkaa käytetäkään. Tässä on kuitenkin murskattua puolukkaa, niin sehän menee tosi pienen tilaan ja säilyy sit hyvin. Puolukkahan pysyy myös vedessä, että voi säilyttää ihan vedessä kellarissa, niin kuin nämäkin. Ja puolukko menee, kun se murskaa, niin puolet pienempään tilaan. Niin, niinhän se menee. No niin, siinä on sitä ja sitten tässä on näitä kaskinauriita, mitä nyt sitten pitäisi panna hiekan sekaan tuonne. Ja myös porkkanat menee hiekan sekaan. Ja täällä on sitten perunoita. Niin on annapelleä ja täällä on puikulaa ja siellä on timppaa eli timua. Puikulakin oli suurta ja hyvän kokoista tänä vuonna. Harvoin on tullut näin hyvä puikulasatoa. Hyvä näin. Terveisiä kellarista. Siinä sitä lapiolla astiasta. Voin kertoa teille, että tuo astia hivenen painaa, kun se on täynnä hiekkaa. Taksin nostettiin. No niin, pitäisi ensimmäinen kerros usein. Sinne sit vaan kerros porkkanoita ja no pienet, taas vähän hiekkaa päällä. Pienet mä taidan ottaa pois. No. Onko sulla joku kohokko? Eli sit sieltä taas hiekkaa ja siellä on ensimmäinen kerros porkka. Ai että ne on nätisti laitettu. Mä en laita niitä yhteen, koska sit jos käy silleen, että jossain on jotain huonoa, että se mätääntyy, niin sitten se tarttuu heti siihen seuraavaan. Näinhän se menee. Jonkun mielestä ehkä on semmoista näperrystä. Mun näin ne porkkanat säilyy kevääseen asti, ne säilyy nyt hyvänä. Ja sieltä saa aina, kun hakee perunaa tai jotain muuta, niin saa samalla ottaa sitten porkkanaa. Ja tätä kun keittää perunan kanssa tai miten vaan tekee raastetta, niin onhan se hyvä. Tai porkkanakakku. No niin. Siinä on nyt seuraava kerros sitten. Apuri
lähti pois. Nöppe soitti, tai olikohan se Teemu, kun soitti Jänis passiin. Katohan Nöppe, terve. No terve, niin. Hyvä kaveri. Kyllähän tästä yksin selvitään. 3. kerros tuli nyt. Ja sitten on 4. kerros. Vähän reilu kerros. Pitää hakea lisää hiekkaa. Ja saman teen sitten nuolle kaskinauriille tuossa. Ja täällä niitä ei ole niin paljon tänä vuonna.